Pitää purkaa ylimääräisiä johtoja pois. Tämähän on helppo homma. Tämähän on helppo homma, ei siinä mitään. Puretaan vähän ylimääräisiä. No siitähän on suurin osa jo purettu. Toihan ei ole siis mun laittava, mutta käsky kävi, että pitää purkaa ylimääräisiä johtoja pois. Pitää ottaa toi kansi auki ja ottaa noin johot tosta irti. Siitä lähti rasia ja tosta lähtee toi ja toi johto irti tuolta. Se oli nollattu pistorasia. Hyvinhän ne ylimääräiset johot lähtee täältä. Ylimääräiset johdot. Siitähän lähti turha johto pois. No niin, nyt on sitten ylimääräiset johdot poistettu. Oikein mukavaa oloa teille itse kullekin. Toivottavasti olette nälkäisinä siellä vesikielellä odottelemassa. Tämä tässä on voita. Minä laitan sen voin tuonne noin ja käännämme täältä nyt sitten levyä vaikka kutoselle. Vai pitäisikö ottaa sittenkin toi levy tuosta käyttöön? Voi olla ehkä tehokkaampi. Odotellaan, että tässä nyt sulaa. Me käytetään tässä tätä Kastromatin suolaa, jota täältä Suomenmaastakin jo saa. On tullut aromisuola. Katsotaas. Täällä on niinku tarkkasilmäisimmät huomaa, niin täällä on tää hyvä maku mukana. Se on ollut pakastimessa, ettei se ole päässyt pilaantumaan. Et se on niinku semmonen raikas ja ravitseva vaihtoehto. Eikö tää oikeesti lämpene? Kyllä se lämpenee, mutta se on vähän hidas. Tässä menee paljon hukkaan näitä raikkaita aromeja. Mutta nyt se on alkanut jo siinä hieman sulamaan. Nyt se on alkanut jo siinä hieman sulamaan ja otetaan tähän tällaista erittäin herkullista. Noin se lähtee. Nyt voi jo tiputtaa vähän neloselle ton systeemin ja otetaan vaikka tosta yksi maksuslaatikko auki ja menisikö tää nyt tästä? Sehän meni sinne kun nenä päähän. Aatelkaa miten ihana. Tässä on rasvapalon riski muuten ihmiset olemassa, mutta eihän se kai haittaa. Ei se nyt ihan pienestä lähde rasvapalamaan. Noin! Nyt me voidaan tästä yrittää sitten vähän pilkkoa tätä hommelia tästä. Että saadaan semmonen raikas ja ravitseva maku. Kyllä on. Oikein hyvän näköistä muuten on, eikö ole? Maistetaan tällainen välimaistelmus. No, on ihan kyllä. Saadaas me tänne. Ei mene enempää. Nyt ootellaan kaikesta. Kaikessa rauhassa siinä kun se tirisee. Se on
Se on näin. Ensi perjantaina on viimeinen lähetys ja näillä näkymin ei ole sitten ilolientä. Mutta toisaalta taas niin meille tulee vieras ja saattaapi olla sitten päätöslähetykseen tämmönen homma, että ja vedetään vaan asialähetystä snupista. Nyt voidaan kääntää kakkoselle tää. On hyvä. Ai ai, tipahti. Mä luulen, kuulkaas, että tää on valmista. Tähän olisi voinut laittaa. Mä laitan nyt sitä aromi. Suolaa vähän sen tähän, että tulee sitä hyvää makua. Nyt meidän pitäisi löytää hei lautanen täältä jostain. Onks meillä täällä sellaisia lautasia, mitkä olis niin kuin tähän hommaan nyt hyviä. Onhan meillä. Tässä on nyt raikas ja ravitseva eväs. Tää on oikein hyvä. Noi kuuluu asiaan nää tällaiset piippailut. Ton takia noita ei pitäisi oikeasti olla olemassa. Kun tota... Kun... Ne huutelee aivan turhasta. Minnes se tälleen niinku maistuisi tällainen? Tän näköistä tää on. Toivottavasti teille kelpaa tällainen lämmitysvinkki. On meinaa hyvää. Ja näähän tuli sieltä Vesa Keskiseltä oikein raikas ja ravitseva maku. Luulen, että Keskinen on nostanut semmoisen erikoiserän, missä maistuu tää kyläkauppa. Ihan varmasti on semmonen. Tässä on semmonen kyläkaupan maku. Semmonen juhlallinen, raikas ja ravitseva. Joo. Oikein hyvät eväät se Keskinen järjestelmä. Meille ihmisille. Tämmönen oli nyt sitten tämä lämmitysvinkki. Toivottavasti kelpaa ja ei muuta kuin ihan näin yksinkertaista se on, että otatte sieltä keittiön kaapista tai jääkaapista tai miksei pakkasesta. Näin on joskus pakkasessakin. Ja näin.
Mutta mennään kuulkaas tällä. Niin kiitos teille ja syömäilemisiin.